en oo enää pintaa yhtä. Tänään rikotaan elementti. Siellä on vahvistin. Siellä on... Pidä tätä. Ole sillä kuvaan. Tämmönen perus 15-tuumainen. Vittu, onks tää liian iso? Otetaan toi pieneksi. Voi helvetti. Noniin, jos tää ei oo sopiva. Noniin, se on hyvä. Tänne päin. Onko se kiinni se? Häh? Onko se kiinni se? Vai otat sen jo? Joo, Noin. Sieltä lähtee eko. Ei kun ei lähde. Lähti. Sieltä lähtee toka. Ja nyt saadaan elementti käännettyä. Saadaan vähän konttitilaa. Onko se kulunut mihinkään? On siinä vielä pinta. Pian keittää. Tämä on paremmin kuin munkin